oikein hyvä, että päästään pelaamaan kotiyleisö eteen vielä tänne. Täys tupa varmaan joka pelissä, niin tosi hieno fiilis. No oikeinkin on kaksi huippupelaajat. Viime keväänä oltiin samassa ketjussa Pessin ja Jaken kanssa, ja nyt ollaan taas tässä yhdessä. Niin siisti päästä taas pelaamaan tuttuja äijien kanssa, ja Pessin kanssa on tässä nyt pelannut siitä lähtien, kun se meille tuli tuossa, niin oikein kiva pelata molempien kanssa, ja molemmat on ihan huippupelaaja jäi. No erittäin kova vastustaja, senhän tietää kaikki taitavia äijiä ja niin poispäin, mutta meidän täytyy pelata sitä omaa peliä ja olla rohkeita, ja mä uskon, että se tuottaa, se on ainakin tähän asti tuottanut oikein hyvä tulosta, niin jatketaan samalla tavalla, niin ei ole voitto silloin mahtoa asia. No, en mä tiedä, varmaan aika lailla samanlainen kuin aina ennenkin, että koetaan nauttia joka hetkestä ja ottaa jengiä ja tuottaa sen näkyy katsomaan asti. No, toivottavasti hyvä, että nämä on erittäin kovia peliä, kova vauhtia ja koetaan saa sitten piettyä sama juttu yllä tuossa SM-liigassa, ja mä uskon, että meillä on 4 jäänyt täällä, niin me saadaan täältä varmaan uutta virtaa kokemusta sinnekin, ja toivottavasti se tulee auttaa meitä taas lisää. No mikä siinä, äijä siinä mukana, niin oikein siisti olla, ja ei mitään, hieno juttu IFK:lle ja meillekin.